Hernandez loistavasti löytöä Modesto. Nyt on paljon tilaa Modesto! Kauden 7. osumaa iskemään. Nyt kuitenkin Honka jatkaa myllytystään. Voutilainen paha laukaus ja nyt onnistuu! Kaikkea tuota prässi pelaamista. Nyt sitten tulee paikka ja siinä on 3-0. Hongalla olisi tilaa mennä. Arko Mensa keskittää sinne toiselle puolelle. Modesto, mutta nyt tulee Tiaiselta upea torjunta, mutta ei. Ei torju Tiainen enää tätä. Kaufman jälleen erikoistilanne vastuussa. Konsta Rasimus tulossa hetken kuluttua Hongalta kehiin, mutta nyt kulma Hernandez ja nyt löytyy. Nyt löytyy Aldair Hernandez.